Tervetuloa Snow CrossFit salille Jänke Jäppisen kanssa. Uusi ostos, ensi talven projekti. Ei ole koe ajettu, ei tiedä yhtään toimiiko. Katsotaan mitä tuolla tallissa on. Lähdetään vähän heittämään pelolle lenkkiä. Tapanin päivän ajelut tuolla. Noniin, semmonen pärpätin löytyi sieltä. En ikinä päivänä ole omistanut puhalinkoneella olevaa pätkää. Mutta työkelekkoja on ollut monennäköisiä, mutta tämmönen löytyi. 550 Fönni Lynxi, vuosimalli jo 2005. Itse asiassa otettu käyttöön vasta 2006 talvella. Ja tosi siisti löytyi tuolta maailmalta ja vielä ihan järkirahaa. Katsotaan mitä tästä saadaan rakennettua, mutta tämä on vielä siitä hauska laite, että tämä on RC-versio. Tätä on aikanaan ollut niinku Fönni-luokkaan kisavehettä, niin tämä on semmonen kyseinen laite aikanaan ollut. Ja 9 tonnia on mittarissa. Ihan hyvin huollettu ja hyvin kunnossa pietty, mutta kaikkihan sitä pitää purkaa. Mutta lähdetäänpä raakana ajamaan pikku koeajoa. Mulla on semmonen pieni pohja tampattuna tuohon pellolle, niin kokeillaan, että miten se liikahtelee Fönni. Odotukset on vähän niinku, ei tiedä mitä tästä tulee. Nestekone on aina nestekone, mutta annetaan Lynxi yllättää. Sen verran on pyörittänyt, että tuo voimalinja oli vähän, kytkimet oli jumissa ja telasto oli vähän jäykkä, että on sitä tuossa pihalla pyöritellyt silleen, että se nyt toimii, että sillä uskaltaa lähteä ajamaan, mutta pannaanpa kypärä kameraan ja lähdetään pikku koeajolenkille. Tervetuloa Lynxin kyytiin. No niin, pari kierrosta on lämmitetty ja kenekä on lämmin, niin voi ottaa teidätkin kyytiin. Ei turise ja purise, että lunta ei vielä hirveästi oo, mutta ja parista kohtaa joutuu umpisesta ajamaan yli, niin jää tuo kenekka vähän paikalleen, mutta pari kierrosta, olisinko 4 kierrosta kiertänyt ja aivan loppu, aivan kunto loppu, että kyllä tässä hirveä työmaa on talvelle, jos meinaa jaksaa tätä touhua ajaa, mutta lähdetään koe ajamaan, pannaan teijät tuohon kypärään ja sitten mennään. Jaha, sitten mennään.
5 minuuttia. Aivan kuollut. Eikä ole pattia. Saatana tämmöstä pientä, anteeksi kirosanaa. Piip! Pyöreitä tasaista reitti. On kyllä. Tervetuloa Snow Crossfit -salille. Ranteet on ihan tunnottomat. Ai. Huomaa, että puristaa liikaa. Ekat kierrokset ihan hirveetä. Kaasulle jarrulle. Ei oo saa aihe. Ihan kuin ei olisi ikinä ajanut moottorikelkkaa. Mut siitä se, kun väsyy, niin ruppee tassaantumaan. Tätä pitäisi tahkota. Purkaa kelkka ja vaihdetaan telaa, vahvistetaan telasta. Käydään voimalinja läpi, katsotaan koneen, huoletaan iskarit. Käydään koko kelkka läpi ja sen jälkeen tällä ehkä sitten helmikuussa ajetaan kilippaa. Katsotaan. Mutta ei mitään. Tämmöstä on Tikallahan Snow Crossfit -salilla, että tervetuloa kiertämään rinkiä. Ei ole kummanen rinki, mutta hiki tulee. Homma jatkuu sillä, että tässä vähän aikaa reenaillaan ja pannaan kelekka kärri ja viiän se kaupunkiin talliin sulamaan ja siitä alkaa sitten rassaaminen. Ja huomenna aamuna on jännä aamu. Hypätään autoa aikaisin ja lähdetään kohti Etelä-Suomea ja siellä auttaa peurakytikset. Pientä jahtia myös tähän välipäivillä. Ei mitään, minä jatkan ja se vätkää työ, minäkin leppään illalla. Moro!